Okei, ja moi kaikki. Minä olen Leno LOL Pro. Ja anteeksi. Niin mä nyt oon justiin aloittanut tän YouTubettamisen. Ja voi olla, että tästä tulee ihanaa, kun on monia tilaajia. 20kin riittää. Mutta kyllä sitäkin enemmän voi tulla, mutta ei puhuta tilaajista. Mutta no kyllä niistäkin voi puhua aina, mutta silti mulla oli vaan sellainen tiedotus, että mitähän mulla oli. Mä sitten vedän vaan hatusta nää kaikki. Eli mä en edes tiedä, mä en oo suunnitellut mitään, että mitä mä sanon tässä, mutta niin. Ja videoista sitten oli sellaista, että ehkä Binding of Isaacia tulee, The Binding of Isaac. Ja sitten ehkä Minecraft ja sitten sitten ehkä kans tuloo mikä se on? Kertokaa nyt sen nimi. Tai no ei teidän sitä tarvitse kertoa, mutta mikä se on? Mikä se on? Se. Niin, Happy Wheels. Siitäkin ehkä tulee jotain videoita, mutta mitä enemmän tilaajia tai laikkia, niin sitä enemmän videoita totta kai. Jos on vaikka 20 tilaajaa, niin voi olla, että silloin jo 8 videota. Se aivan riippuu teistä. Tai no ehkä niinku, en mä nyt tiedä, että yksi video mitään vaikuttaa, mutta muistakaa tykätä tai kommentoida tai kommentoikaa sinne kommentteihin vaikka niitä kaikkea mistä mä tekisin näitä pelivideoita niin tietokoneella. Kyllähän niinku siis mä voin tietokoneelle ihan mitä peliä ostaa. Kyllähän niinku joku 100 € peli. Koska meidän perheellä on tarpeeksi rahaa. Mutta joo, ja eli subscribe or like. Ja ja seuraava video tulee huomenna. Mutta onko mä sanonut kerran? En tiedä, mutta nyt se on sitten, mun nimi on Leno LOL Pro ja se on terve.